ääni ja kuva, kaikki pelaa yksi yhteen. Mutta sitten jos halutaan, että katsoja kokee sen elämyksenä, niin silloin siirrytään sellaiseen maailmaan, että katsojan näkemys otetaan huomioon, mitä se siitä kohteesta näkee, mitä se kokee. Ja siinä on aina joitakin pointteja, joihin voi puuttua ja se kuulee sen ihan eri tavalla. Sen äänenä. Kun että se olisi yksi. Musiikin rajaaminen elokuvassa on aika hankala, että milloin aletaan puhua musiikista ja milloin puhutaan efekteistä. Eli elokuvan ääni on musta se kokonaisuus, mistä musiikki on yksi osa. Sen niin kuin varsinaisen tehostemaailman ja musiikin välissä, sen välistä äänimaailmaa, niin pyritään löytään sieltä matskua, eli käytetään niin kuin musiikillisia ääniä tehosteenomaisesti ja tehosteita taas niin kuin musiikinomaisesti. Ja sen tyyppinen niin kuin yhteistyö on varmasti lisääntynyt. Hyvä ääniraitahan on kuin sinfonia. Tai nykymusiikkia, tai mitä nyt halutaan sanoa. Sitähän se on. Tämä on sitä tulevaisuuden työtä, jossa itse asiassa säveltäjä, ääni, kaikki on yhtä. Eli ne tulee tekemään, ei voida enää puhua välttämättä pelkästä äänitehosteesta, vaan puhutaan laajemmasta kokonaisuudesta, jossa on musiikki mukana, se on elokuvan ääni. Äänen osuus tällä hetkellä, kun miettii 10 vuotta taaksepäin, 20 vuotta taaksepäin, se on valtavasti kasvanut. Voi sanoa, että se on 10 viimeisen vuoden aikana, 6 tai 7 viimeisen vuoden aikana suorastaan räjähtänyt. Koska meillä on teknisesti mahdollisuudet, siis kaikki, lähes kaikki mahdollisuudet käsitellä ääntä, tuottaa ääntä, toistaa ääntä. Ja elokuvassa äänen vaikutus kokonaisrytmiikkaan on valtava. Jos katsoo tämän hetken äänielokuvia, Mykkänä, niin uskaltaisin sanoa, ainakin omakohtainen kokemus on se, että useimmat elokuvat alkaa toimia vasta sen jälkeen, kun äänellinen, dramaturginen osuus liitetään siihen kuvakerrontaan ja kokonaisuuteen. Mä pidän semmoista musiikkia aika onnistuneena, jossa ei ajattele, että sen on joku säveltänyt, vaikka siihen on reagoinut ja sen on kuullut sieltä. Silloin se jotenkin kokee niin kuin siihen maailmaan kuuluvaksi, mitä se elokuva kuvaa ja siitä maailmasta syntyneeksi. Aika paljon pallo on ohjaajalla, joka on jonkinlainen työnjohtaja aina tällaisessa hommassa, koska ohjaajan pitää pystyä analysoimaan omat työnsä etukäteen ja jälkikäteen. Totta kai sekin on komeeta lähteä tekemään, että antaa paketin, että tee musa. Mutta kyllä se huomattavan vaativa työ on, että silloin voidaan jo melkein puhua jostakin osaohjauksesta, koska sehän vaikuttaa sitten jo sen säveltäjän omat näkemykset täytyy jo tulla läpi sieltä. Elokuvaahan ei tehdä aina niin valmiita kappaleita. Sinne tehdään pieniä pätkiä, joita ei ole tarkoituskaan niin kuin edetä välttämättä sen pidemmälle, eikä tulla johonkin lopputulokseen. Eli siis semmoistahan ei voi mennä konserttiin soittamaan. Nämähän on hyvin yleisiä
keinovaroja, nämä johtoteemojen käytöt. Ne saattaa kyllä hyvin nopeasti tuntua päälle liimatultakin, jos, varsinkin jos on pieni bändi ja aina sama tättärätitä tulee sinne paikkaan, niin ei se oikein, se on vähän niin kuin semmoisen viihdeohjelman keinovaroja. Varsinkin jos ei pysty minkäänlaista variointia tekemään. Sen takia tämmöinen isompi orkesteri on aina jollain tapaa ystävällisempi ja kivempi väline, koska sillä pystyy vähän varjoimaan sitten sitä soitinnusasua ja sitä, miltä se kuulostaa. Tässä esimerkiksi Lumikuningattarenkin kohdalla ei ole sellaista olemassa sellaista muuta tekniikkaa. Et siinä on semmoista tavallaan impressionistista tekniikkaa, missä ei välttämättä olla aiheissa, vaan ollaan tunnelmissa, ollaan väreissä jossakin. Et toisaalta niistä tunnelmista ja väreistäkin muodostuu ikään kuin, ne on tämän vuosisadan musiikin aiheita. Tai joku konstruktio, joku tietty värien yhdistely, joku klangi, niin saattaa olla yhtä lailla johtoaihe. Ja mä uskon, että puhutaan siis vaan vähän eri kieltä, että johtoaihe, johtomotiivi saattaa olla joku tietty soundi ihan yhtä lailla. Mä oon käyttänyt aika paljon, ihan alusta saakka jo on hyvinkin moderneja tehoja. Ja ne on semmosia, että kun ne asettuu siihen kokonaisuuteen, niin ne tuntuu hyvin luontevilta ja että just näinhän se pitää ollakin. Että ei ollenkaan herätä semmoista vastakarvaa, mitä ihmisillä syntyy helposti, jos ne kuulee pelkästään sen musiikin. Mun ajatukset on kehittymässä sellaiseen suuntaan, ehkä siis just nyt kun itse olen touhunut näiden tietokoneiden ja samplereiden ja kaikkien niiden vehkeiden kanssa, niin siis se, että ääni niinku se on tietyllä tapaa niin kuin digitalisoitumassa kokonaan. Siis, tai on olemassa se vaihtoehto, että se on niin kuin kaikki digitaalisessa muodossa. Ja silloin sen äänen kaikkinaan niin kuin muokkaaminen, työstäminen ja sen kanssa pelaaminen, niin se muuttuu toisenlaiseksi. Elikkä siis yhdessä vaiheessa mä ajattelin aika paljon sellaista, että musa on siirtymässä siihen, että aletaan soittaa niin kuin akustiikkoja. Että elokuvamusiikissa niin tietty ton tyyppinen pelaaminen niin kuin alkaa lisääntyä. Et siis sen tyylittelyaste muuttuu ehkä ihan erilaiseksi. Et se ei ole välttämättä niin kuin temaattista ja musiikillista, vaan pystytään luomaan esimerkiksi täysin niin kuin luonnottomia tiloja. Ja niiden suhdetta sit käyttää kuvaan. Esimerkiksi saattaa, jos halutaan jotain vieraantumista kuvata tai jotain sellaista, niin käytetään sellaisia asioita, mitkä on itse asiassa vähän niin kuin alitajuntaa tai jotain sellaista sinne suuntaan olevaa. On hyvin usein semmoinen tilanne, että yksi pelkkä tavallaan soundi on semmoinen, mikä riittää. Esimerkiksi joku pitkä ääni, jos se on hyvin tarkkaan tehty ja mietitty, millä instrumentilla se tulee. Esimerkiksi just tämmöiset, mitä joku Rydman aikoinaan puhui siitä, että hän käyttää mielellään esimerkiksi oboeta sen takia, että se on niin lähellä ihmisääntä. Niin mä huomasin itse silloin, mä en ollut sitä ajatellut aikaisemmin, mä olin itse käyttänyt myös paljon oboeta. Ja se pitää paikkansa, että se jotenkin
assosioituu ihmisääneen. Samaten kuin joku, sanotaan semmoinen sellon A-kielen sointi on vastaavanlainen, että siitä tulee joku semmoinen inhimillinen ääni. Ihan samalla tavalla kuin mä käytän ihmisääntä mielelläni. Sen takia, että se on semmoinen ääni, mikä tietysti on ihmiselle hyvin läheinen ja porautuu syvälle. Siellä on kirkkokuoro, joka laulaa ihan tämmöisiä ortodoksisia lauluja. Ja siitä jää sitten soimaan yksi pitkä ääni, mistä lähtee sitten se, mistä mä lähdin liikkeelle. Lähtee ihmisääni ja tullaan hääpaikalle ja sitten tämä pitkä ääni niin kuin johdattaa sinne. Ja sitten siellä aletaan kuvata sitä hääväkeä, niin se muuttuu taas niin kuin toiseksi kuoroksi ja siitä lähtee liikkeelle häävalssi, joka on kuorolla tehty ensi alkuun. Ja sitten siihen tulee viulisti, vanha viulisti paikalle, ottaa viulun ja alkaa soittaa sitä samaa melodia siihen päälle. Ja sitten sit tehtiin tämmöinen muutos, että se yhtäkkiä se kuoro häipyy sieltä ja sitten sieltä yhtäkkiä avautui iso orkesteri. Ja siinä on kuitenkin vain se yksi viulisti kuvassa. Ja se oli aika jännä, se toimi hirveän hyvin ja siinä ei kuitenkaan huomaa, mitä siinä kaikkea itse asiassa tapahtuu. Дремучих листов. Tärkeä asia koko elokuvan musiikissa on tämä kuvan ja äänen tai musiikin ikään kuin polyfoninen kudos, että kuva antaa jonkun toisen aiheen, musiikki jatkaa toista aihetta, vie sen syvemmälle jotain toista kautta, vie jotain tunnelatausta, joka on alitajuista, vie sitä pidemmälle kuin kuvassa mennäänkään. Kuvassa ihminen saattaa kävellä rappusia ylös, mutta musiikki meneekin jonnekin aivan muualle. Musiikki meneekin alaspäin, jotenkin vie yhä synkempiin johonkin ajatuksiin tai johonkin ajatusrakennelmiin, pyrkii kertomaan jotain, mihin ihminen on matkalla, mitä hän haluaisi tehdä elämässään, mitkä on hänen ongelmansa tai jotain tällaista, niin kuin just ihmisellä on ihan uudessa kurjuudessa, koska se kuvaus oli myös aika paljon, antoi odottaa jotakin. Siellä oli pakko, ja Cassila oli pedannutkin sen päälle jopa ohjauksessaan, että hän oli hyvin tarkkaan analysoinut sen, että miten musiikki, ja siinä mielessä, että se oli säveltäjälle aika antoisa työ, että se oli tehty se pohjatyö tarkkaan. Mä luulen, että elokuva ääniosasto menee varmaan enemmän just tonne syntikoitten puolelle ja samplereitten, mikä ei sinänsä ole ollenkaan paha asia, koska sieltähän löytyy valtavan paljon kaikkea hienoa ja kaikkea hyvää, mitä ei olisi aikaisemmin ollenkaan keksitty. Mutta samalla tietysti toivoo, että siinä pysyisi semmoinen jonkinlainen inhimillisyys, mikä sitten taas syntyy elävistä äänistä, pysyisi mukana. Ja kyllä mä uskon, että se tulee pysymäänkin. Tuossa on mykkä tai hiljaisuus ja tuosta alkaa ääni. Elikkä siinä se näkee ja se kuulostaa tältä. Tältä. Länsimaisessa musiikissa on läjäpäissä erinomaisia sääntöjä, hyviä tapoja. Miten pitää tehdä, miten pitää rakentua kaikki musiikin kuviot, miten säännöt, mikä asteikot, paljon niitä lipsutaan ja kaikkea täällä. Sekaan, ettei ole mitään tällaisia. Kaikki kirotut, kaikki pahimmat säännönrikkomiset ihan hyviä.
sen kun antaa mennä vaan, jos se toimii. On olemassa sellainen kokonaisjana, jota voi nimittää hiljaisuudeksi. Ja siihen sitten aletaan kerätä sellaisia asioita, sellaisia tapahtumia. Dialogi, siitä lähdetään yleensä liikkeelle silloin, kun on ohjelmasta kysymys, joka pohjaa puheeseen. On paljon ohjelmia, jotka pohjaa pelkästään ääneen ja äänimaailmaan. Silloin lähdetään liikkeelle niistä aktiivisista äänistä ja sen jälkeen otetaan tämä passiivinen äänimaailma ja ruvetaan rakentamaan sitä punaista lankaa, joka vie sen ohjelman läpi. Ja siihen ikään kuin sovitetaan, se on melkein voi sanoa tällaista sävellystyötä, siihen sitten sovitetaan asioita ja elementtejä, joilla on tällainen jännitekokonaisuus ja päämäärä on selvä, lähtökohta on selvä ja sitten pitää vaan pystyä tällä koko maailmalla rakentamaan sellainen sanottava, mitä ohjelman tekijä haluaa. No idea oli ihan puhtaasti äänielämys, jonka monet oli jossain kuvausvaiheessa ja ohjaaja nimenomaan oli joskus aikaisemmilla reissuilla joutunut sellaiseen tilanteeseen, jossa alkutalvesta oli jäätyneet koivut alkaneet yhtäkkiä tuulessa huojahdella ja siitä oli tuuli kasvanut. Ja sen elämyksen pohjalta ohjaaja halusi, että rakennetaan tällainen ja se piti sitten myöskin etsiä kuvallisesti. Eli siinä lähtökohta oli ääni ja se toteutettiin rakentamalla yksittäisistä äänistä tämä koivikko. Aina mä muistan, se kesti, ellen väärin muista, niin mä rakensin toista viikkoa sitä pelkkää koivikkoa, ennenkin mä olin siihen tyytyväinen. Perusääni oli jäätynyt varvikko tuulessa, johonka sitten lisättiin tällaista isomman puun niin kuin sisäistä natinaa ja sitten jäähileiden ääniä. Tuulen ääni oli erikseen. Sitten kaikki tällaiset tippumisäänet, ne oli erikseen. Eli jokainen ääni rakennettiin niin kuin voisi sanoa sen fiiliksen, sen elämyksen pohjalta. Eli se oli kymmenien ja taas kymmenien eri miksausten lopputulos. Sitä, jos menisi äänittämään originaalina, niin sanoisin, että sitä saisi metää sitä pitkään, eikä se onnistu sittenkään. Meillä perinteisessä soittimissa on erittäin pitkä historia takana, eli niille on jo tullut tietoinen viitekehys. Jos joku kuulee äänittäjältä, eli kovaäänisen kautta, itse näkemättä soitinta, viulua, niin varmasti hän tunnistaa sen viulun ääneksi. Hänelle syntyy automaattisesti mieleen sen kuvan viulistista ja viulusta. Eli hän voi sijoittaa sen todellisuuteen. Mutta jos taas hän kuulee elektronisen äänen, niin se on ääni, jota ei voida sijoittaa minnekään omassa niin kuin viitekehyksessä. Ja silloin tietysti ihminen joko pelkää sitä, mikä on hyvin yleinen reaktio siihen, tai toinen vaihtoehto on, että se sijoittaa jonnekin suureen tuntemattomaan. Ja tästähän on erittäin hyvänä esimerkkinä se, että yleensä jos kuvataan jotain vedenalaisia tapahtumia tai avaruustapahtumia, niin yleensä siinä on jotain elektronisia ääniä taustalla syystä, että suuri tuntematon on yleensä jossain tuolla meren pohjassa tai kaukana pois.
Musiikki on organisoitua ääntä. Tällainen hirveän tarkka musiikin ymmärtäminen, se on aika rankka ajatuskin sellainen. Mä ainakaan esimerkiksi kuuntelen musiikkia sillä lailla, että mä analysoisin sitä. Tai jos mä kuuntelen sillä lailla, niin se on työtä yleensä. Jos mä kuuntelen musiikkia, niin ei sitä tarvitse ymmärtää. Se on kiinnostavaa. Tämä on tämä kaupunki. Tämä on kaupunki. Kaunis se rumakin rupeaa olemaan hyvin hämärä käsite, kun työskentelee vähänkin äänen kanssa. Tajuaa, että se ei ole mitenkään, siis se on enemmän se yhteys, missä ne on, mikä siinä ratkaisee. Ja senkin sitten taas kokee jokainen vähän yksilöllisesti. Mulla on teatterin puolella, mä oon yrittänyt tuon elektronimusiikin kautta löytää semmosia täysin toisen värisiä asioita. Nyt on nimenomaan tehnyt semmosien esimerkiksi samplättyjen raudan äänien ja tällaisien hyvin groteskien äänimassojen kanssa töitä, jotka on kaikkea muuta kuin musiikkia sellaisena, mutta organisoimalla niitä sitten rakentaa suurempia kokonaisuuksia. Matalilla aikaansaadut uhka-äänet, ne on yleensä rakenteeltaan sellaiset, että ne lähtee siltä tasolta, että ne niin kuin tunkee, niistä puuttuu sellainen rytmiikka. Eli se rytmiikka on muutettu, ne on useimmiten sellaisia eteneviä äänikokonaisuuksia, jos käytetään sellaista kuvannollista, sanotaan ne ikään kuin jyrää alle, ne tulee ja niille ei mahda mitään. Mutta heti kun niiden rytmiikka muutetaan, niin pystytään rakentamaan ihan erilaisia systeemejä. Meillä on tietysti syntynyt jotain tiettyjä semmoisia puhtaasti darwinilaisittain ajatellen tiettyjä käyttäytymismalleja. Eli mitä todennäköisimmin, jos me kuulemme, sanotaan nyt hieman teoretisoituna, hieman nousevan äänen korkeuden, me suhtaudutaan siihen kenties vähän epäilevästi, pelkävästi syystä, että se vastaa olemassa olevassa akustiikassa Doppler-efektissä lähestyvän äänilähteen. Eli se on tavallaan se on uhka. Ja toisaalta, jos taas kuulemme hieman laskevan melodiakulun tai laskevahkon äänen, se taas on ehkä rauhoittava ja syy on se, että silloin se vastaa tilanteen, jolloin jokin ääniesine häipyy meistä poispäin. Ja mä uskon, että ne on kyllä aika sisärakentua geeneihin, koska jos joku alkukantainen ihminen seisokeli jossain ja sitä kuuli jotain murahtelua, joka äänenkorkeus hieman nousi, niin hän todennäköisesti lähti juoksemaan poispäin, koska hän päätti, että häntä kohden tulee joku, joka murisee. Ja toisaalta, jos hän ei lähtenyt poispäin, niin sen jälkeen todennäköisesti hänen geeninsä ei enää jatku. Siis äänimaailmahan on semmoinen, että se herättää ihmisessä muistoja hirveän paljon ja tiettyjä mielikuvia jostakin, vaikkei ihminen analysoi sitä. Äänihan on semmoinen elementti, että kuva on itse asiassa primääri elokuvassa. Ja ääni tulee sen takia sen jäljessä, vaikka se on yhtä tärkeä, mutta se on semmoinen, että siihen ei reagoi välttämättä. Eli jos alkaa kysellä ihmiseltä, että muistat sä sen ja sen äänen ja sen tehon jossakin elokuvassa, niin todennäköisesti ei muista. Et ihmisen täytyy olla jotenkin ammatillisesti kiinnostunut ennen kuin se huomaa äänet. Satu on hyväksytty, että olipa kerran yksi juttu, joka kaikki sanoo, että aivan tiedetään, tämä on juttu Satua. Mutta kaikki kuuntelee sen. Kaikki hyväksyy ne asiat. Siinä on ääniraidan salaisuus mun mielestä. Se on tavallaan Satua, mutta kuitenkin se on Satu, joka menee perille. Me hakattiin tuolla yhdellä autiomökillä niin aseja palasiksi ja löydettiin yksi hyvä narinamökki, jossa sitten tepasteltiin sydämemme kyllyydestä ja saatiin uusia hyviä narinoita aikaiseksi. Ja sitten yksi paikka vielä sellainen, jossa oli lasivitriinissä jotakin laseja, siis semmoinen niin kuin kolmikerroksinen hylly, jossa oli lasiseinän takana juomalaseja ja ryyppylaseja, niin sitten siinä kun meikäpoika 110 kilon voimalla hyppi vähän siinä se mökin lattialla, niin se tärisi vallan ihastuttavasti se
lasivitriini ja siitä tuli sellainen, niin kun sitä käytettiin aika paljon silloin, kun joku lähestyy tätä tyttöä. Yritettiin antaa ymmärtää esimerkiksi, että kun tässä tulee tämä pikkuveli tulee käymään, niin että tämä tyttö kuulee sen pikkuveljen. Se on niin pakahtumassa pelkoonsa, että se kuulee sen pikkuveljen askeleet niin kuin 100-kertaisina. Ja että koko talo niin kuin rymistelee, kun nyt se mörö sieltä tulee. Kuinka paljon naduttaa kuvan kanssa? Kun sä yhdistät siihen äänen ja kun sä rupeat tosissaan peukaloimaan sitä alitajuntaa, niin voi tehdä ihan mitä vaan. Silloin kysytään vaan, mitä sä haluat tehdä. Koska ihminenhän on johdettavissa. Varsinkin jos sä ihan oikein maksullisesti haluat istua ja katsoa. Niin... Kyllähän vaikuttaa voi. Ja mä yritän tehdä Silviisi. Mä yritän tehdä semmoista niin kuin soundia, että ihmiset ei huomaa sitä, että mulla on tietenkin aika hyvät mahdollisuudet, kun mä teen kvadrofonista hommaa. Että sillä viisi, että mä yritän tehdä niin, että ihminen tuntee, että se on seassa. Elokuvan musiikkikin voisi ottaa jonkun semmoisen pidemmän harppauksen. Eniten pitäisi tutkia elokuvan ja äänen yhteistä esittämistä. Ja tällä mä tarkoitan sitä, että... Tehtäisiin vaikka äänimaisemasta kuinka realistinen, niin kuitenkin jos meillä on sen tasainen levy, yleensä suorakaiteen muotoinen, jossa sitten kun me siirrämme kuvan laitaan katseemme, niin silloin näkyy jo valkokankaan raja. Niin se on niin paha todellisuuden leikkaus, että mun mielestä näihin asioihin päästäisiin vasta sitten paremmin, kun meillä on puolipallon muotoinen elokuvakangas, eli se täyttää koko niin kuin sen hetkisen näkökentän, eli silloin me saadaan niin kuin elokuva vastaamaan todellisuutta paremmin. Niin silloin me myöskin voidaan helposti äänellä monikanavaisuudelle muulla tuottaa se vaikka minkälaisia efektejä. Tyhjyys on itse asiassa parasta musiikkia. Olen ollut pitkään sitä mieltä. Ja hiljaisuus, missä ei tapahdu yhtään mitään. Se on musiikin yksi arvokkaimpia hetkiä, juuri ne hiljaiset hetket. Hiljaisuus on hyvin vaikea asia kuvassa ja varsinkin radiokuunnelmassa, radio-ohjelmassa rakentaa. Se ei ole absoluuttista nauhasuhinaa tai kohinaa, se on ääniä.